Oo, Julia onkin oikein. Yksi Julia on kaikki lahjat oikeesti. Julia. Sekä vuorisosa. Anna se. Katsotaan tänne päin. Tytöt. Juli, Henna kanssa. Kato hetkestä. Hei. Mitäs äiti? Onks äiti? En mä tiedä siitä mitään. Eikö se on vaari? Se on vaari. Mä en pistä, siinä varmaan nimeä ei ollut sillä aikaa. Siinä ei ole nimeä, mutta se on iskältä. Tai iskältä. Joo. Joo. Okei. Hei, mulla on tuossa Julia, kun minun vähän jätti tuossa. Julia on kiltti. Iso paketti. No niin. On se jännää. Oh. Isä, sun sormi on tuolla. Ei se ole sormi tuolla. Ei se mitään. Sä tiedät. Joo, mä tiedän. Isä, sun kuvat on ihan huono. On vaan. Isä, katso nyt Tapiosta tässä ohi. Niin ja tekin ostitte nyt. Tää on Mitä ei kyllä. siellä on? Hei. Tää on joku tommoinen. Niin, mutta ei mulla oo sitä vertaakaan. Joo, siellä, kiitos. Ei siellä ole Henna. Joku Tiina yhtikäs mitään. Tapioita. Mitä? No, Sovittu te mitään? Tee. ei me olla sillä sovittu. Ei mitään. Eikä olla. Ei mitään oikeesti. Mulla on noin paljon pikkukassa. Just kun siellä ennen. Kenellä on iso kasa? Valtavaa. Oliko se kuullut jostain, että jotain lahjoja on? En mä oo kuullut, hei. Mistä sä olisit kuullut sen? Et ei lahjoja. Niin. Ei voi. On kuullut. No. Tapioita. No ei siinä ole. Kaikki on kilpailussa, kun sä lahjat. Me sovittiin yksi pieni lahja. Muuta on jo 3 lahjaa. Keneltä tää on? Aha. Eikö tuo ollut tuo... Hei, iso mummo oli semmonen, että ei lahjoja. Sitten kun olisi saanut lahjoja, se oli kiukkunen. Oli vai? Eikö se ole? Ai mummo, mä en. Niin, meidän mummo. Mistä mä tiedän, että kummalta on, kun tässä lukee äiti. Tossa toi äiti, tossa toi äiti. Ei se ainakaan mulla varmaan oo. Mä tiedän. Vai ei Teidän äiti. En mä tiedä. Mitä tää nyt on? Hei. No niin, joko saadaan avata? Oliko se siis? Eikö te nyt aika saman verran ollut vai onks niitä? Nyt pitää punnita, että... Äsken kai. Kyllä aika